Hei, mä oon nyt kattonut näitä vaikka kuinka paljon tässä. Mä en vaan löydä ketään tarpeeksi hyvää tähän. Legendan mukaan on sellainen pirun vanha pelaaja. Se on pelannut ihan kaikkia pelejä. Kukaan ei vaan tiedä, missä se on. Se on kadonnut kuin lentokoneet Bermudaan. Sanotaan, että se on vanha tonttu. Tosin se on lähtenyt jo aikoja sitten pois Lapista. Kerrotaan demonin vanginneen sen sielun tahkomaan rahaa oikein kunnolla. Rekrytoi se. Tosin en mä usko kyllä joulupukkiinkaan.